Moi, mä oon täällä luonnon helmassa ja täällä metsän siimeksessä. Mä vietin täällä kaikenlaisia äyriäisiä täältä sammalen alta ja lintuja pongailen tuolta puusta ja eläimiä vähän kattelen jos menis täällä moskuittoja eli näitä hyttysiä täältä ilmasta otan kiinni. Pelottaa vaan joku hermoheikki tulee tänne ja lyönin uhkaan se kyllä tekis kipeää, että ei enää toista kertaa haluaisi tavata sitä, mikä albiino olikaan. Mä taisin nukahtaa tänne näitä. Vähän kuin sukatsukitista. Kun ei löytänyt eläimiä. Mutta etsintä alkaa kohta. Ei aika mies pitkällä. Tämä tässä on pihlajapuu nimeltään nääs. On pihlajassa on sellaisia marjoja, punaisia, pahanmakuisia on sielläkin. Pahanmakuisia marjoja pihlajassa. Sitten täällä pitäisi jossain olla rahkasammalta. Oi. Ja kannattaa olla varovainen täällä kallioilla. Viiksetkin meinaa päästä pudota kun on niin liukas. Tämä ei ole rahkasammalta. Tämä on rahkasammalta. Se huomaa tästä juuristosta, joka on tällaista erikoisen väristä joo. Tässä on jotain kanervaa. Se on puuta, mutta se on pensaan muodossa. Nääs. Täällä istutetaan kalliolla hetkeksi. Täällä sitten on taas ihan sama tavallista sammalta. Mitä ei kannata repiä pois, porot suuttuu muuten. Tästä vähän juomista otan. Yskä on täällä. Yskä. No vai huhe. Roskia heitetään tänne lampeen jotain ihmeellisiä vihkonpalasia, joita on poltettu täällä keskellä metikköä. No voi perhana. Voi. Ennen molskahdet tonne lampeen itsekin. Päivän nuoret ovat kyllä pahoja siinä, että tarttuu roskaamaan tätä luontoäitiä. Alkaa vähän vilutulla, kun ilta tässä vähän kääntyy päivästä pois. Tässä on taas tällainen kaunis pihlajapuu. Todella kaunis yksilö on. Tuolla kuuluu linnun ääni ja pongataankohan täältä jostain. Ei näy. Tässä on ruohoa tai jotain heinämössöä. Tässä on pieni kuusi. Ehkä parisen vuotta vanhaa. Ai, tässä on kaadettu tällainen puu. Se kelpaa hyvin istumiseen. Olen minäkin sen verran nuori, että osaan täällä istua puiden päällä. No, sitten vaan jatketaan matkaa. Mikäs tämä? Aarrekartta! Siinä on hiilimato! No kattoos nyt siitä niin hiilimatoa. Hyi! Kuulin äsken ääni. Pelottaa, että albiino tulee.
koiran katto.